Sinä meidän kanssamme. Ohjaa sinä meitä omalla sanallasi. Puhuttele meitä jokaista. Aamen. Sitten roomalaiskirjeestä luen täällä roomalaisten 1:16 ja 17. Minä en häpeä evankeliumia, sillä se on Jumalan voima ja se tuo pelastuksen kaikille, jotka sen uskovat. Ensin juutalaisille, sitten myös kreikkalaisille. Siinä Jumalan vanhurskaus ilmestyy uskosta uskoon. Onhan kirjoitettu, uskosta vanhurskaus saa elää. Sitten on rukoushetken vuoro ja Anja tulee meitä johtamaan. Nyt käymme rukoukseen. Voimme polvistua, istua tai nousta seisomaan kukin vointinsa mukaan. Rakas taivaan Isä, tässä olemme sydän avoinna sinun edessäsi. Herra, sinä kuulit nämä meidän keskustelumme. Ja tässä me haluamme nyt tavallaan kilpaa rukoilla sinun puoleesi. Tuoda sinun eteesi kaikki ne asiat, jotka meitä huolestuttaa. Niin kotimaassa, maailmalla, niin meidän omassa seurakunnassa kuin kaikissa seurakunnissa. Sinä olet sanonut, että sinulla on lampaita kaikissa tarhoissa. Herra, avaa meidän silmämme näkemään sitä, mikä on oikein. Näkemään sitä, mitä meidän tulisi tehdä. Ja anna meidän sydämiimme uskollisuutta. Herra, sinä tiedät, kuinka heikkoja me olemme. Sinä tiedät, minkälaisia saviastioita, helposti rikkoutuvia me olemme. Mutta Herra, lujita ja raudoita meidät. Tee meistä uskollisia välikappaleita sinun työssäsi. Kiitos, että olet antanut tämän lepopäivän meille. Ja oikein, että saamme levätä sinussa, saamme katsella ihmeitäsi luonnossa, saamme ajatella sinun rakkauttasi. Ja saamme aivan luvalla jättää kaikki ne tekemättömät työt tekemättä tänäänkin. Ja katsoa, mitä huomenna jaksamme tehdä. Kiitos, että sinä annat meille voiman. Kiitos, että sinä valat meidät rakkaudella ja rohkeudella. Herra, rohkeutta me tänä päivänä tarvitsemme enemmän kuin mitään muuta. Periksi antamattomuutta. Ja Herra, anna meille tätä kilvan rukoilemisen mieltä. Herra, kiitos tähän astisesta, jolla olet meitä ravinnut tänä päivänä.
Ja kiitos, että sinä haluat meitä myöskin vielä vähän ravita hengellisesti vielä tämän lopputilaisuudenkin aikana. Kiitos Jeesus, että sinä olet meidän kilpemme ja turvamme. Kiitos, että pyhän henkesi kautta meitä puhuttelet ja johdatat. Kiitos kaikesta Jeesuksen nimessä. Aamen. Amen. Niin, lähetyskertomus jää väliin. Päivi ei ole päässyt tänne tulemaan. Sulkekaamme hänet taivaallisen syliin. Lähetyslauluna laulutaan laulu 400 ja kerätään liittouhri. Laulu 400. Keränneet varoistamme rahaa sinun työhösi. Siunaa sinä nämä rahat ja anna niiden toimia sinun rakkautesi lähettiläänä. Jeesuksen nimessä, aamen. Ja sitten sapatin sana. Luen täältä Pietarin toisesta kirjeestä alusta. Tulette huomaamaan, että jostain syystä kirjeet ovat tänä päivänä minun aiheenani. Ja kun minä yritin näistä kirjeistä valita jotakin, mikä nyt olisi oikein osuvaa tähän päivään, niin minä totesin, että minun pitäisi lukea kaikki kirjeet täältä Raamatusta, mitä siellä on. Mutta minä luen nyt tästä Pietarin toisen kirjeen alusta muutamia jakeita. Liittyykö ne tämän päivän minun sanaani, sitä minä en tiedä. Mutta sen minä tiedän, että Jumala on lähettänyt nämä sanat meille myöskin rohkaisuksi ja rakkauden osoituksena, että pysyisimme uskollisina loppuun asti. Luen joitakin jakeita. Simon Pietari, Jeesuksen Kristuksen palvelija ja apostoli,
niille, jotka ovat saaneet yhtä kalliin uskon kuin mekin meidän Jumalamme ja vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen vanhurskaudessa. Armo ja rauha lisääntyköön teille Jumalan ja meidän Herramme Jeesuksen tuntemisen kautta, koska hänen jumalallinen voimansa on lahjoittanut meille kaiken, mikä elämään ja jumalisuuteen tarvitaan. Hänen tuntemisensa kautta, jotka ovat kutsutut meidät kirkkaudellaan ja täydellisyydellään, joiden kautta hän on lahjoittanut meille kalliit ja mitä suurimmat lupaukset, että me niiden kautta tulisimme jumalallisesta luonnosta osallisiksi ja pelastuisitte siltä turmeluksesta, jota maailmassa himojen tähden vallitsee. Niin pyrkikää juuri sen tähden kaikella ahkeruudella osoittamaan uskossanne avuissa ymmärtäväisyyttä, ymmärtäväisyydessä itsenne hillitsemistä, itsenne hillitsemisessä kärsivällisyyttä, kärsivällisyydessä jumalisuutta, jumalisuudessa veljellistä rakkautta, veljellisessä rakkaudessa yhteistä rakkautta, sillä jos teillä on nämä ja ne yhä enenevät, niin ne eivät salli teidän olla toimettomia eikä hedelmättömiä meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen tuntemisessa. Voisin jatkaa vaikka tämän koko kirjeen, koska jotenkin tulee niin kohti, mitä tässä sanotaan tänä päivänä. Meidän tulisi olla niitä kallioita täällä ihmisten keskuudessa ja niitä, ne, jotka eivät usko, voisivat tukeutua. Itselläni oli sellainen kokemus viime viikonloppuna, että minun haluttiin tukeutua, koska ne tiesivät, että kyllä se Anja ne asiat klaaraa. Ja se tuntui toisaalta niin hyvällekin, että niin jokin minussa on jossakussa herättänyt luottamusta. Mutta tänä digitaalisena aikana haluankin tuoda teille nyt esille, miten tärkeä on painettu sana ja kirjeet. On yksi mies, joka ei ole Hannu, mutta on vallannut minun ajatukseni. Ja minä en nyt niistä ajatuksista ole päässyt eroon enkä irti. Kirje on toki osoitettu Maria Kallio, Misis, Luopa opas Vaasan lääni Suomi, Europe. Nämä ovat lähetetty Amerikoista, nämä kirjeet. Eihän sekään nyt ole vielä niin omituista, että vanhoja Amerikan kirjeitä löytyy. Mutta tässä on kaksi aika omituista asiaa. Ensimmäinen on se, että nämä kirjeet on todellakin kirjoitettu Amerikasta, ja nämä kirjeet ovat osoitettu todennäköisesti sille Kallion torpan tilalle, jossa me nyt Hannun kanssa elämämme vietämme. No, jos nämä olisi löytynyt siitä Kallion torpan vanhoista rakennuksista, joita aikoinaan purimme pois, kun rakensimme, niin siinähän ei olisi mitään ihmeellistä. Mutta muutama viikko sitten nämä kirjeet tavallaan annettiin minun käteeni, minun lapsuuskotiini Jäämistöstä, joka on 250 kilometrin päässä. Mitään käsitystä siitä ei ole, kuinka nämä noin parikymmentä kirjettä ovat joutuneet 250 kilometrin päähän Lievestuoreelle Teeriahon tuvan vinttiin, siihen Amerikan arkkuun, jonka minun pappani aikoinaan Amerikasta toi. Mutta minun Otto-papalla ja näiden kirjeiden kirjoittajilla ei ole mitään yhteistä keskenään. Koska näitä kirjeitä on lähetetty myöhemmin, kun pappa on tullut Amerikasta pois. No, siinä riittää Anjalle sitten mielen arpeetia, että kun selvittelen näitä asioita. En kerro vain siksi näistä kirjeistä, että minä olen löytänyt tällaisen arvoituksen.
Se tuli varmaan oikea-aikaisesti minulle, koska joskus tarvii semmoista potkua elämään. Ja ehkä minulla nyt oli semmoinen hetki, että minä tarvitsin, että minun aivoni työskentelevät jotain muutakin kuin mitä ne ovat viime aikoina työskennelleet. Ja kun luin tuossa Pietarin kirjeen, toisen kirjeen alkua, sehän oli rohkaiseva, uskontäyteinen kirjeen alku. Että tuollaisen kirjeen kun saa jonkun lähettämänä käteensä, niin siinä varmasti, niin kuin on tämä seurakunta, joka tämän on saanut, niin he ovat polvillaan kiittäneet siitä, että heitä on näin, ja kilpaa rukoilleet, sanotaan näin, että he ovat tällaisen kirjeen saaneet niin kuin vastaanottaa. Mutta sitten tämä kirjeen toinen puoli. Tässä on monisivuinen kirje, tämä on niitä pisimpiä kirjeitä, mitä siinä oli. En ole kaikesta vielä saanut selvää. Vanhaa murretta, vähän kulunutta tekstiä. Ja sanotaan, että siirtolainen, kun lähti Amerikkaan kultaa vuolemaan, niin eihän hän välttämättä sitä vuolemalla sitä kultaa sieltä Amerikasta vuollut. Siellä oli monenlaisia kohtaloita. Oman pappani kohtalo oli varmaan niitä sieltä parhaimmasta päästä. Hän onnistui saamaan työpaikan siten, että hän lähti Amerikasta toki laukullinen rahaa mukanaan, mutta sattui olemaan sitten se finanssikriisi siinä välillä, ennen kuin hän sen 3 kuukauden ajan, kun hän teki sitä laivamatkaa ja kaikenlaista matkaa päästäkseen Suomeen, niin sen jälkeen se Amerikan raha oli täysin arvotonta, kun hän pääsi Suomeen. Pienen Teeriahon torpan hän pystyi niillä ostamaan, kun hän oli aikonut lunastaa oman kotitalonsa Kangasniemeltä, joka oli kylän suurin tila. Näin me ihmiset voimme pettyä rahan mahtiin ja valtaan. No, se on eri asia se. Mutta tämä Antti Pienimäki, joka oli syntynyt 6.12.1887, sen minä olen näistä kirjeistä saanut esille. Ei hänen elämänsä ollut voittosaattoa siellä Amerikoissa. Häneltä jäi vaimo ja pieni poika kurikkaan. Ihan tarkkaan en tiedä, missä hän vaimonsa kanssa asui, taikka en ole saanut selville. Ja sitten, mutta nämä kirjeet ovat lähetetty äidille siihen Kallion torppaan, jossa me nyt Hannun kanssa asumme. Sieltä tuli monenlaisia kirjeitä. Epätoivo, yksinäisyys, pettymys. Todennäköisesti hän lähti Suomesta vähän myöskin pakoon omia tekojaan. Hän oli kiihkeä ammattiyhdistysmies ollut, ja se on ollut siihen aikaan, kun mennään, kun hän oli syntynyt 87, niin se on ollut justiin niitä vuosia, jolloin Suomessa on kuohunut oikein voimallisesti, ja siellä ei ihmisen henki eikä jalat paljon painanut, kun niitä vietiin suuntaan ja 7. Minulla on vähän sellainen käsitys, että hän pakeni tavallaan Suomesta, josko nyt vähän vuolemaan sitä Amerikan kultaa, mutta myöskin niitä omia sanojaan ja tekojaan, joista hän itse mainitsee joissakin kirjeissä ja joissakin yhteydessä. Mutta se, minkä takia haluan kertoa näistä, tästä kirjeestä ja näistä kirjeistä tällä hetkellä, on se, mikä merkitys on painetulla sanalla ja kirjoitetulla sanalla. Tiedän, koska olin nuorimman, tai ilmeisesti nuorimman näistä sisaruksista, tämän Antti Pienimäen sisaruksista, nähnyt ja tavannut, vaikka en kovin paljon hänen kanssaan puhellut, kun hän oli vanhainkodissa Kurikassa, ja ehti nukkua pois ennen kuin enemmän olisi voinut olla hänen kanssaan tekemisissä. Siinä heidän uskonsa ja rukouksensa, ja sen tiedän, että heillä oli hyvin tällainen kristitty
uskovainen koti kaikesta siitä, koska Hannu asui heidän naapurissaan tien toisella puolella. Ja niitä sisaruksia oli 3, jotka asui siinä vielä niin, että Hannukin heidät muistaa. He olivat ehkä hieman omaperäisiä ja vähän allergisia lapsille, mutta se mitä heistä niin kuin aina muistetaan mainita, he olivat syvästi kristittyjä ihmisiä. Ja kyllä he pitivät yhteyttä tähän Antti Pienimäkeen. Siellä hän ensin lyhensi nimensä Antti Mäeksi. Ja sitten kun hän siellä tarpeeksi kauan oli, niin sitten hän oli Andrew Mäki paikallisen tavan mukaan. Ja todellakin, niin kuin mainitsin, ne kaikki kirjeet eivät ollut mitään juhlasaattoa, hyvää vointia, kuvaavia tai iloa. Siellä oli paljon epätoivoa. Ja varmaan minä pian kuolenkin oli useammassa kirjeessä. Mutta sitten on kirjoitettu sellainen kirje, siis varhaisin kirje oli muistaakseni vuodelta 12 ja myöhäisin oli 39. Sitkeä rukous palkittiin. Ei niissä kovin hengellistä virettä ollut niissä kirjeissä. Ehkä siellä toivotettiin joissakin Jumalan siunausta, kun tiesi, että kotiväki sitä niin kuin haluaa. Mutta sitten on päivätty tällainen kirje kuin 11.4.36. Rakas äitini ja sisareni, ette arvaa, kuin olin iloinen saaressani arvoisan kirjeenne. Vastaanottaa, josta lausun monet tuhannet kiitokset. Ja oi iloa, minkä sydämelleni toi lähettämänne uuden testamentin. Se oli vissiin Jumalan tahdosta. Kiitokset on liika vähän näin suuresta lahjasta. Nyt sydämeni pohjasta saan kiittää Isää Jumalalle ja myös sinua, sisko, sillä se oli niin voimakas aavistus, että ihmettelette te itsekin, kunhan kerron sen. Tämä, joka lähti sinne Amerikkaan, todennäköisesti uhma ja uho mielessä, oman voiman tunnossa, vuodesta 12 vuoteen 36, jotakin näin arvelen, mitä painettu sana sai hänessä aikaan. Hän sai Uuden testamentin ja hän, kun minä luin tämän kirjeen loppuun, niin minulle tuli sellainen tunne, että hän ei malttanut edes lukea sitä Uutta testamenttia riviäkään muuta kuin katsoa ja ihmetellä, että minä todellakin sain sen Uuden testamentin. Ja heti piti lähettää kiitoskirje Suomeen, että nyt minun elämässäni on kääntynyt uusi lehti. Koska täällä lopussa lukee näin. Nyt Andrew Mäki rupeaa lukeen Uutta testamenttia pysyvästi. Yksi tai kaksi kirjettä tämän jälkeen vielä siellä on. Mutta tämä kirje, siinä hetkessä kun minä tämän luin, tämä on kirjoitettu jo melko selkeällä kielellä, selkeällä käsialalla. Minä epäilen, että kaikki kirjeet ei ollut ihan selvinpäin kirjoitettuja, koska käsiala oli niin epäselvää. Tai siellä oli mitä hyvänsä sellaista, mikä häiritsi sitä kirjoittamista, joka vaatii nyt kyllä vähän niin kuin salapoliisityötä, että saa selville, mitä niissä kirjeissä halutaan sanoa. Mutta se Uusi testamentti puhutteli minua. Tämä sisar, joka lähetti, oli varmaan se Lyyti-sisko,
joka myöskin asui siinä Kalliontorpan tilalla. Ja oli todennäköisesti tämä Lyyti-sisko, joka lähetti sen. Ehkä hän kävi töissä niin, että hän pystyi ostamaan sen, koska he olivat alustalaisia, torppalaisia. Ei heillä ollut liikoja varoja. Kyllä he pitkin matkaa muistuttelivat tätä Antti-veliä, poikaa siellä Amerikoissa, että muista käydä Herran huoneessa, muista käydä ehtoollisella. Eräässä kirjeessä oli maininta, täällä on niin pitkä matka päästä kirkkoon, että se olisi vaatinut erillisiä varoja, joita tällä Antilla ei todellakaan ilmeisesti ollut. Ja eikä minulla ole niitä vaatteitakaan, millä kirkkoon mennä. Oliko kaikki nämä tekosyitä? Sitä en voi tietää. Paikkakuntia en ole laisinkaan vielä yrittänytkään asettaa kartalle, koska näitä kirjeitä on kirjoitettu niin eri puolilla Amerikkaa. Oliko hän junapummi? Sitä en tiedä. Kaivoksissa hän teki töitä. Pienen pieni maatila hänellä lopuksi oli, josta ne kaikkein parhaimmat asiat sitten tuli niin kuin esille. Ja tässä minä ajattelin niin kuin tätä meidän elämää ja meidän digitaalista seurakuntaa, joka on hyvä asia. Siinä on paljon hyvää, mutta ei unohdeta kirjeitä, jotka kirjoitetaan paperille. Minulle, vaikka nyt en tiedä, mikä yhteys tällä on minun kotini kanssa ja minun sukuni kanssa näillä kirjeillä, sillä ei ole mitään merkitystä, koska koin jonkinlaisen sisareuden ja veljeyden Herrassa tämän Antti Pienimäen kanssa. En nyt enempää käy erittelemään niitä tunteita ja tuntemuksia, mitä siinä koin. Mutta kun se, mitä nyt tähän mennessä olen niistä kirjeistä päässyt ymmärtämään, niin aikamoinen erämaa taival ja kokemus hänen elämänsä siellä Amerikoissa oli. Mutta se, että oli uskollisia rukoilijoita hänen puolestaan, hänen sisarensa, äitinsä ja isänsäkin niin kauan kuin hän eli, olikohan jotakin 16 tai 17 vuonna, kun hänen isänsä oli kuollut, koska hän jossakin kirjeessä puhui tästä isää, muistoja isästä. Ja se rukoukset, jolla äiti ja kotiväki laittoi hänet sinne Amerikan matkalle, tuska ja huoli sydämessä, joka ei ollut ollenkaan aiheeton. Niistä kirjeistä käy selville, että kuinka paljon he ovatkaan kilpaa rukoilleet todennäköisesti tämän Antti-pojan puolesta ja veljen puolesta, että hän selviäisi hengissä ensinnäkin ja että hän voisi löytää sen tärkeimmän elämänsä, eli Jeesuksen Kristuksen elävänä, omakohtaisena, suunnannäyttäjänä. Ja tämän kirjeen jälkeen todellakin siellä on yksi tai kaksi kirjettä, jotka olen saanut noin suurin piirtein luettua, niin niissä on aivan eri sävy. Ja ajattelin siinä, kun näitä kirjeet on siellä mulla silityslaudan päällä aikajärjestyksessä ja mä aina yhtä ja toista kirjettä katson ja ihmettelen ja luen, niin että miten erilainen se henki näissä kirjeissä on sen jälkeen, kun se Uusi testamentti, hän oli saanut sen. Ja nyt minä luen sitä Uusi testamenttia, kuinka se sana oli minun mielestä niin pysyvästi. Luemmeko me pysyvästi? Täällä on paljon semmoisia vanhoja sanakäänteitä, joita minun pitää miettiä, että mitä niillä oikein tarkoitetaan. Mutta tämä, nyt minä luen Uutta testamenttia pysyvästi. Kumpa mekin voisimme aina tuntea olevamme
pysyvästi yhteydessä Jumalaan ja hänen rakkauteensa ja hänen armonsa alla. Kun rukoilemme omaistemme puolesta, niin tämä on myöskin todistus siitä, että vaikka tässä meni vuosikymmeniä, mitä he rukoilivat tämän miehen puolesta, tämän Antti Pienimäen puolesta, niin se rukous ei ollut turha. Ne kaikki rukoukset olivat tallessa Jumalan luona. Ja kun aika oli oikea, niin, ja hän oli kypsynyt siihen. Hän varmaan jo siellä, niin kuin hän joissakin kirjeissä laajoilla salomailla ja aromailla, missä hän siellä Amerikoissa oli, se pieni maapläntti, mikä hänellä oli, missä hän asui. Siis en tiedä, mikä se pieni maapläntti sitten oli, mutta oman tuvan hän sinne rakensi. Ja ilmeisesti yksin hän eleili siellä Amerikan mantereilla, että hänellä ei siellä ollut perhettä. Mutta se, että Jumala käytti tällaisia vaiheita hänen elämässään, että hän sai kokea Jumalan rakkauden ja jotenkin minä ajattelin, että hänetkin minä saan kohdata kerran taivaassa. Enhän minä varmaan saa tätä yhteyttä millään tavoin, toki ottanut sukuseuroihin yhteyttä, mutta tuskin saan selville, mikä tämä yhteys on. Eikä se ole minulle lopuksi se tärkein, vaikka uteliaisuus kyllä on suuri. Mutta se, mistä minä iloitsen, on siinä, että hänetkin voin ehkä tavata taivaassa ja varmaan tapaankin, koska kyllä ne kirjeet sen jälkeen oli sen luontoisia, että hän oli ottanut Uuden testamentin käteensä pysyvästi. Tähän meitä taivaan Isä auttakoon, että olisimme aina taivaan Isän kädessä ja voimassa. Tämä on yksi pieni käytännön esimerkki siitä, että meidän tulisi olla kestäviä, kärsivällisiä ja voimallisia. Ja minusta tämä kilpaa rukoileminen, niin se sopisi tähän kilpailuyhteiskuntaan, mutta käännetään se vähän parempaan suuntaan. Rukoilemiseen, Jumalan puoleen, toistemme puolesta. Olemme erilaisia ja erilaisilla historioilla. Mutta annetaan jotakin kirjallisuutta, jotakin sellaista, mikä pysyy. Kirjoitetaan tavallinen kirje. Ja sellainen, jonka voi kenties, jos tätä maailmaa vielä pysyy pystyssä, niin joku sellainenkin löytää, joka tulee siunatuksi siitä melkein vielä enemmän kuin mitä saaja aikoinaan. Kirjoitustaito on yksi suuri Jumalan lahja meille. Rakas taivaan Isä, kiitos, että olet kuullut rukouksemme niin monta kertaa. Kiitos, että saamme jättää huolemme sinun puoleesi. Kiitos, että saamme jättää kaikki elämämme vaiheet sinun luoksesi ja huomaasi. Ja kiitos, olimmepa terveitä tai olipi meillä sitten terveydellisiä ongelmia, niin kiitos Isä, että sinä annat meille voimaa ja kärsivällisyyttä ja sinä annat meille terveyttä jaksaaksemme jokapäiväisessä elämässä eteenpäin. Kiitos Isä tästä hetkestä, jolloin saimme olla yhdessä ja tuntea, että sinä olit täällä meidän kanssamme. Kiitos näistä henkisistä eväistä ensi viikkoa varten. Jeesuksen nimessä. Amen. Taivaan kerran mä saan.
ikuisesti.